Erää voitosta. 47 Ojakoski, 236 6 Laakso, 17 Komulainen, 74 Pietilä, 13 Hokkasella, 299 Sarkkinen, 99 Saarepää, 88 Pätsi, 19 Anttonen. Ja punainen lippu lähdön keskeyttämisen vuoksi otetaan lähtö uusiksi. Kenen kääntyy 5 sekunnin tauluun. Lippua vaille valmista ollaan lähdössä. Ja sieltä lähdetään. Harrasteluokan ensimmäinen lähtö ja kato, huonohan olohan sielläkin. Tämä ensimmäinen mutka siinä otettu kyllä huulot pois ja ajolinja valinta on pakko ottaa sisään.